palmulle, palmu toiselle puolelle. Sieltä lähtee pienestä kulmasta laukaus. Järvinen pudottaa eteensä ja Erik Perrin on kärppänä paikalla. Nyt on Kotla hyvin hereillä ja kilpi torjunta. Perrin haastaa, kuiluttaa itse maalipaikkaan ja ratkaisee tämän kamppailun. TPS kaapivassa aloitusvoittoa, Lipsteen pelaa kiekon viimaa, siitä toimitus maalille! Tallinen aukko! Ja onko Erik Perrin vielä mailalla välissä? Maalahti lyö painetta, kiekko liikkuu Kalliolle, Kalliolta hyvä harhautus, sen jälkeen Pilkkula katselee, tarjoilee ja se on 1-5! Ja tälle ottelulle Perrin laukoo ja se on siellä! Pari minuuttia ottelun avauserää pelaamatta numerot 1-1. Pilppula kääntökeskustaan! Ja Erik Perrin saa kämmenen vapaaksi! Sohaisee päätyönä. Saava kuitenkin ensimmäisenä siellä kiekossa, mutta TPS saa se sieltä. Ja tässä on paikka ja Erik Perrin. Viikolla puolestaan yritetään pysäyttää Kalliota. Maalin edustalla aivan vapaana Perrin ja 1-1! Uudestaan Kalliolle. Kallion laukaus. Järvenpää torjuu eteen. Kallio yrittää saman tien maalin eteen. Kallio pelaa Perrinille ja Erik Perrin täräyttää TPS 2-1 johtoon. Listen here. Now, that ain't working. That's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Toistaiseksi IFK on kyllä johtoasemassa pelannut kylmäpäisesti, mutta Erik Perrin! Tämänkin Kähkönen onnistuu torjumaan. Nyt kiekko viivan, eikä Stoli Usto tarjoilee ja kiekko sisään Erik Perrin! Thank you.
Blackburnin syöttää alueelle, takaa tulee Perrin, lahtaa loistavan syötön Heikkiselle, joka tinttaa sieltä kavennusosuman 7.55. Pääsee tukkimaan viivan Perrin päädyssä. Hän auttaa Savilahden, joka jää pääsi jälkeinen peli on tämän jälkeen 3-3. Uudelleen Perrin, Kallio tulittaa, kiekko varrenostella, Perrin! Perrin iskee kiekon äkkiin! Lähtee kyllä Virtaselta. Edelleenkin viestiä, kun tässä on viestiä sitten Erik Perriniltä. Katso